Tervas tässä. Tervaksen toripenkistä Janne vaan terve. Mäpä näytän teille nyt, miten Tervaksen toripenkin torikahvilassa täällä Sumiaisessa paistellaan muurinpohjalettu. Miten se alkaa ja minkälaisen annoksen me täällä valmistellaan. Niin, minäpä tästä laitan taikinat kuppiin ja lämmitän tuon pannun, niin kohta jatketaan sitten. No niin, siinä meillä nyt on kuuma muurikkapannu ja siihen justiin laittelin vähän paistorasvaa ja jossa on sopivan kuumaa, kun sopivasti haikua tuo rasva tuossa, mutta ei se tyy palaamaan kuitenkaan. Nyt sitten ruvetaan kaatamaan tästä taikinata tällä lailla. Tähän malliin. Tuosta täytellään vähän sitten näitä reunoja ja jää noita aukkoja. Sitten hurautetaan tuolta vielä vähän lisää, niin saadaan iso lettu tehtyä sitten. Se on tuo riittävän kuuma pannu, mutta ei kumminkaan liian kuuma, mutta kuitenkin pitää olla melko kuuma tämä muurikka lettupannu, että se alkaa heti tuohon tarttumaan kiinni, kun sen taikina kaataa, että se ei sitten valuu tuonne keskustaan asti kaikki. Siinä sitä vähän aikaa sitten piellään, se aika nopeasti siitä paistuu, kun on nuo lämmöt tuolla alla. Niin kuin näkyy, niin siellä on kasikierrokkainen tää muurikalle tämä kaasupoltin tämän pannun alla. Se on muurikkalaatua, niin se on hyvää kotima. Nui onnistuu sitten, kun on laadukas puolison tekemä lettutaikina, niin siihen tulee ohrajauhoa ja vehnäjauhoa niin kuin jauhoinen, ja sopivasti on sitten kananmunat ja suolat ja sokerit ja koodillaan, niin tulee maukas ja helposti paistettava lettu. Jatketaanpa taas hetken kuluttua. No niin, nyt siinä alkaa olla hyvä väri tuolla pohjassa sekä tässä päällä. Otetaanpa tuosta kiinni ja laitellaan se tuolla lailla tähän malliin ja nostetaan se tuohon lautaselle. Noin. No niin, nyt se olisi tuossa lautaselle ja sitten meillä kuuluu tähän lettuhilloa sopivan runsaasti, aina oman maun mukaan. Toiset tykkää sitä vähän reilummin ja toiset vähän niukemmalti. Sitten siihen laitellaan vielä kermavaahtoa, niin mikä kruunaa sitten. Noin. Siinä meillä olisi herkullinen muurinpohja lettu. Niin tämmösiä me täällä valmistetaan täällä Tervaksen torikahvilassa. Joo, että tämmösiä terveisiä meillä on tosiaan täällä Sumiaisissa torilla
tällainen torikahvila teltta ja meiltä saa aina aamulla leivotut tuoreet munkit, rinkelimunkit myös kahvin kanssa ja paperipussiin pakataan mukaan niitä viekka tuliaisiksi, kun menet sitten kotiin taikka ystävän luokse. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin tältä Sumiaisten torilta. Moi moi!